No niin, morjesta vaan kaikille ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään olisi tarkoitus mennä hieman syömään pizzaa ja kebappia tuommoiseen kebappilapaikkaan täällä Vaasassa, semmoinen kuin Härdin pizzeria. He lupasi tehdä mulle perhepizzaa ja rullakebapiin ja katsotaan, saako meikä poika syötyä ne. Hyppäsin tähän autoon ja nyt lähdetään körötteleen kohti tuonne Hietalahtea, missä tämä kyseinen pizzeria sijaitsee. Jatketaan siellä suunnalla. Tervetuloa tänne VoiceOverin pariin. Tässä on hieman näkymä tuolta ravintolan sisältä. Tuossa edellisessä näkyy tosiaan kuva tuosta ulkopuolesta, tuosta parkkipaikalta otettuna. Ja tässä on hieman sisätilaa. Siellä on juomakaappia ja siellä on salaattipöydät ja kahvit löytyy sieltä siististi tiskiltä, ja tuossa sitten hieman syömätilaa. Tuolla perällä oli vielä sitten lasten leikkipaikka. Ja tässä nyt nähdään sitten itse mestari työn touhussa, eli tässä nyt tehdään meksikaana perhepizzaa. Laitetaan taikina ensin kuntoon ja sinne sitten tomaattisoosit perään ja sitten sinne tulee pepperonia. Tai pepperonimakkaraa siis. Ja sitten jalapeenoja. Ja sitten ananasta. Ja sinne sitten reilusti juustoa päälle. Ja sitten siihen tuli myös sitten hieman tuommoista chilikastiketta. Tuohon sitten, joka tuo siihen hieman lisää potkua. Ja sitten vaan pizza sinne uuniin paistumaan. Ai että. Ja sieltä sitten työn alle rulla kebab. Ensin lyödään taikina tiskuun ja sinne reilu tujaus kebappia. Ja sitten vähän soossia sinne päälle ja sitten tämäkin teos uuniin. Ja lopuksi sitten kun on tullut uunista lyödään salaatit sinne sekaan vielä. Ja tässä valmiit teokset. Itse Härdin tekemänä. Tuossa oli vielä tommonen hamppari, minkä yksi toinen asiakas tilasi, niin pyysi ottamaan siitäkin kuvan. Tässä sitten punnitaan Tässä nyt ensin tyhjä lautasen paino oli 1187 grammaa, punnitsin sen siis lopuksi. Ja kebabrulla painoi sitten 896 grammaa, kun tuosta vähennetään tuo tyhjän lautasen paino. Ja pizza sitten vastaavasti punnitukseen. Ja pizza painoi sen 1048 grammaa. Elikkä siinä oli syötävää sitten 1944 grammaa suurin piirtein, eli semmonen about 1,9 kilon setti. Ja tässä nyt sitten lyödään kama tiskuun ja ruvetaan syömään sitten pikkuhiljaa. Tuosta vaan nyt saadaan tuo kello kondikseen, niin sitten päästään nauttimaan näistä ruuista. Ja sieltä kello käyntiin. Ja päätin aloittaa sillä, että mä syön pizzaa ensin. Että se tuntuu, että se on hyvä aloittaa sillä. Päästään hyvin vauhtiin. Ja ihan hyvin uppos kyllä tuosta tuo ensimmäinen setti. Se pistettiin tolleen neljään osaan, niin mä sitten ajattelin, että syön sen tolleen taittaen, niin menee vähän sutjakammin. Tässä piti tsekata, että varmasti kamera kuvaa. On niin monet kerrat käynyt se, että kamera ei olekaan kuvannut, niin en halunnut ottaa sitä riskiä, että kamera ei ole kuvannut sitten lopussa yhtään mitään. Sitten hieman rullakebappia välillä ajattelin, että meillä kohtuu tuhti tuo rullakebab, jos lopussa on sitten aika täynnä, niin ensin vedettiin puolet pizzasta ja nyt sitten ajattelin, että vedetään puoliska rullakebappia välissä. Oli oikein maukasta ja tuhtia tuo rullakebab myös. Pizzassa oli kivasti potkua ja oikein maistuvaa sekin oli. Ja noin tuosta saadaan rullakebabin puolikas alas. Aika on mennyt semmonen kuutisen minuuttia. Ja sitten taas palattiin takaisin pizzan pariin. Tuntui ainakin, että toi pizza uppoaa tehokkaammin. Tässä kohtaa rupesi jo vähän kyllä tuntumaan.
että on tullut syötyä jonkun verran, että ei ollut kyllä enää ihan täydessä iskussa, mutta kyllä ruoka upposi ihan hyvin vielä, että ei vielä sillä tavalla ollut mikään hätä. Mutta huomaatte selkeästi hidastuu jo tässä tahti pikkusen, että ei ihan sen alun tahdilla enää pysty vetämään. Ja siinä on nyt 3/4 pizzasta syöty ja 1/2 rullakebabista. Sitten pieni hengähdys, vähän venyttelyä ja sitten ajattelin yrittää vähän ottaa tuota rullakebappia, koska tuntui, että tuo rullakebappi oli ehkä noista kahdesta se jotenkin vaikeampi ja raskaampi syödä. Että tuntui, että se on niinku haastavampi noista kahdesta. Mutta halusin kuitenkin maksimoida sen, että saan ainakin mahdollisimman paljon syötyä, jos ei kaikki mene, niin oli pakko yrittää sitä rullakebappia napsia välillä. Koska pizza tuntui ihan semi hyvin uppoavan vielä. Tässä noin 12 minuuttia mennyt ja kyllä tässä niinku rupesi olemaan jo aika täynnä. Ei ehkä niinku ihan silleen niinku älyttömän täynnä, että olisi ähky vielä, mutta semmonen niinku, että rupesi jo vähän niinku tökkimään ruokaa, että kuitenkin sen verran reilusti oli syönyt, että se ei enää mennyt ihan kovin tehokkaasti alas, että vähän joutui silleen niinku pusertamaan, että saa edistystä tossa hommassa, mutta ihan hyvin meni silleen, että ei tarvinnut vielä älyttömästi nesteitä, että yleensä kun se ruoka rupeaa tökkimään tosi kovaa, niin sitten tulee lipitettyä tosi paljon niinku kokista tai jotakin, mitä siinä on juomana tai vettä sitten, mutta yleensä varsinkin kokista tai limpparia ylipäätänsä, jos sulla on siinä mukana, koska se auttaa siihen makuväsymykseen. Tosiaan tälleen sivuhuomiona vielä tässä, niin Härdin pizzeria on tosiaan 4 vuotta toiminut tuolla kyseisellä paikalla tuossa Hietalahdessa, eli aika pitkään on ravintola siinä pyörinyt ja näin, ja kuulemma ihan mukavasti menee, että kauppa käy ja pizzaa menee ja kebappia menee ja Voltin kautta kulkee myös hyvin, hyvin ruokaa asiakkaille, niin se on aina hieno kuulla, että yrittäjillä menee hyvin, varsinkin tämmöisinä aikoina, kun ravintolatkin on paljon joutunut olemaan kiinni ja näin, niin hieno kuulla, että homma sujuu. Että. Tässä nyt sitten pizza selätetty, vielä vajaa puolikas jäljellä rullakebabista, ja nyt tässä kohtaa kyllä rupesi olemaan jo itsellä vähän semmoista taistelua makuväsymystä vastaan, että ei kyllä niin kuin enää oikein hirveän hyvin maistunut ruoka tossa kohtaa, että rupesi olemaan jo maha sen verran täynnä. Vaikka mahassa oli tilaa, mutta se maku vaan rupeaa tökkimään tossa, kun on tarpeeksi kauan ja paljon syönyt, niin se, vaikka ruoka olisi hyvää, niin tossa kohtaa se ei enää maistu ja tunnu hyvältä se ruoka, että kun se makuväsymys iskee. Mutta ihan hyvin pystyttiin vielä ottamaan noita haukkuja, että ei nyt ihan totaalisesti stopannut tuo syöminen kuitenkaan. Reilu parikymmentä minuuttia syöt, että sanotaan, että yleensä sen ekan 10 minuutin aikana pitäisi mahdollisimman paljon pystyä tuhoamaan siitä ruuasta, että sitten kun mennäisin reilu 10 minuuttiin, se makuväsymys alkaa väistämättä iskemään, koska tavallaan kroppa sanoo sen, että nyt ei huvita enää tehdä tätä samaa hommaa, mitä tässä on nyt niin kuin hinkattu 10-15 minuuttia putkeen, että tavallaan niin kuin se on vaan kropan semmoinen signaali, että nyt pitäisi tehdä jotain muuta, että nyt riittää. Mutta sitten siinä pitää jotenkin niinku henkisesti yrittää taistella sitä vastaan ja yrittää saada sitä ruokaa vielä alas. Että. Mutta ihan kohtuullisen hyvin tuo uppos, vaikka tuossa tuntui, että jokainen haukku oli semmoinen, että niin kuin näette, niin tuossa nyt kun haukkaan paloja, niin niitä jäyhää tuossa niinku minuutin melkein suussa, että märehtii niinku mikäkin lehmä, että että kyllä se, niin kun, se on justiin se, että kun se makuväsymys tulee, niin silloin sä yleensä rupeat niin kun märehtiin sitä ruokaa suussa, se pyörii sun suussa ja sä niin kun pystyisit nielemään se jo, mutta se ei vaan, niin kun, se on jotenkin tosi vaikea lähteä nielemään, ettei tee yhtään mieli. Kroppa huutaa, että niin kun lopeta jo, mutta sitten sä niin kun vaan yrität väkisin niin kun vielä pusertaa sen sinne ruokatorveen, että se saisit sen alas, että se se on niinku tosi vaikeeta tossa kohtaa. Se näyttää typerältä, että tossa on pieni pala rullakebappia, että kyllähän ton nyt syö tossa, mutta sit kun se makuväsymys on oikeesti kunnolla päällä, niin se pitää melkein itse kokea, että sen ymmärtää, että mitä se on. Vaikka siinä on kuinka pieni pala, niin kun se oikein tökkii, niin se on tosi vaikea saada alas sitä ruokaa. Tässä kohtaa nyt päätin sitten, että annetaan olla. Ei pysty enää, että siinä rupesi jo meneen kylmät väreet aivan kuin nielas ja näin, että rupesi olla jo sen verran haastavaa syödä, niin tuumasin, että parempi nyt tässä, että lopetellaan, että ei nyt viittinyt ajatella, että en viitti laatata ravintolan pöydällä tonne, että mä oon sen kerran jo tehnyt sillä Vantaalla. Tuossa nyt punnitsin vielä sen tyhjän lautasen, minkä teille näytinkin, ja sitten katsotaan, että paljon jäi jäljelle. Ja sieltä niin
Jäljelle jäi noin 164 grammaa tota rullakebappia, eli kyllä siinä sitten syöt vajaa 1,8 kiloa, että käykähän ihmeessä kokeilemassa Härdin pizzeria, erinomaiset ruoat, oli tosi hyvää, molemmat rullakebab ja pizza, suosittelen vahvasti käymään siellä. Mut hei, pistäkää videolle peukku kanavatilaukseen, painakaa kellon kuvaketta ja me nähdään sitten seuraavalla videolla. Oikein paljon kiitoksia ja hyvää pääsiäistä, se on kiitos ja morjens.